Sieltä kaikki tulee niin reippaasti. On hyviä huoltajia teillä, äidit ja isät mukana. Laittanut teidät taas. Hyvä, näin se pitää ollakin. Ja seniorin 4BA vakio finaalin tulokset ovat tässä. 7. pari 179, Pauli Salmenaltio, Rita Salmenaltio, Star Helsinki. Siellä on pisteitä 29. 6. pari 174, Jukka Laitala, Avanera Espoo. Ja heillä siellä on pisteitä 28,5. 5. pari numero 172, Jaakko Haavisto, Pirjo Penttilä, Uiskun Apua. Siellä on pisteet 26,5. 4. pari numero 178, Mauri Vähäsöyrinki, Rita Loikkanen, Pilkkero Hämeenlinna. Siellä on pisteitä 21,5. 3. Fonssia tänään, pari numero 170, Esko Liutu, Anitta Liutu, Janssoja Rauma. Siellä on pisteitä 17,5. 9. lukupisteellä tänään toiseksi ja hopeeta nappasi pari numero 177. Markku Puro, Kirsti Myllmäki, Step Tampere. Eikä siellä on pisteellä tosiaan 9. Ja siellä on pisteellä 8. Tämän sarjan voitti tänään pari numero 171. Esko Mikkola, Sinikka Mikkola, Oikea rytmi Pori. Ja sitten se oli 2C-luokan lattari. Tulokset ovat täällä seuraavaksi. Sen oli 2. Olkaa hyvä. Odotellaan hetki, että Esko ja Sinikkakin pääsee tuonne palkintopallille. Saadaan siellä ottaa kuvat sitten VDSF:n uuteen lehtiin. Näin, kiitoksia. Kiitoksia, onnittelut Esko ja Sinikka ja onnittelut.